Nyt lähdetään täältä, mikä tämä paikan nimi on? Sekla. Eli käytiin Seklalla vaeltamassa. Ja nyt lähdetään tuota Etelä-Norjoa kohti. Tässä oltiin yötä, se on rauhallinen yöpaikka ollut. Oli. Suomalaisia oli hirveän paljon täällä vaeltamassa, todella paljon. Kyllä. Täällä oli maksullinen parkki, se maksoi noin 25 € maksossa se pysäköinti. Se 24 tuntia. Tämmöiseltä paikalta heräiltiin ja illalla tultiin tähän tuota, paljon se oli? Puoli kymmenen aikoihin. Mä oon Vauskasta 20 kilometriä tuota, E6:sta etelään. Mä oon tämmönen niinku Villi Campingin nimellä ajatussa tuossa Googlessa. Tämä. Tässä oli ihan hyvä olla yötä. Että siisti alue ja oli muitakin yötä, niin silleen tuntui turvallisemmalta. Lämmintä on tänne 13 astetta ja kello on 20 yli 8.